Terve, täällä Aleksia. Me ollaan koulumatkalla mettässä. Mä oon menossa mun kaverille. Me tehdään siellä luultavasti mine-video. Ja näin. Tuota aurinko paistaa hienosti. No en tiedä. Ui, pitää mennään tästä polkua. Käännetään tästä kohta tonne. Tää mennä käännetään. Jos Emil, Matias ja Perttu näkee tän, me mennään teidän talon ohi. Ja kyllä te varmaan tiedätte jo. Mun vettä roiskuukin. Mun kenkistä roiskuu vettä. Tämä. Tuolla on punainen talo. Tuossa noin. Se kyllä näyttää vähän jotain muuta, mutta se on punainen. Tuollakin on punainen. Kuuluu lentokoneen ääni. Tosiaan mulla on 13% akku, että tästä tulee aika lyhyt video. Voitte lähettää sitten niin Whatsappiin jotkut mun luokkalaiset tai joku lähettää siihen YouTuben niin sinne alas kommentteihin, että mitä mä voisin tehdä ja että mitä me pelattais tai jotain tämmöstä, että mitä me tehtäis, tehdäänkö fail-videoita vai tässä Minecraftista failejä vai näin. Eli me ollaan semmosia, että siis sanokaa vaan, jos te haluatte, että mä pelaan Minee tai jotain, lähettäkää mun luokkalaiset, lähettäkää Whatsappiin viestejä, kun mä ja sitten jos mä muistan katsoa, niin tästä alhaalta nää mun tai mä koitan muistaa niinku ottaa näin. Me lähdettiin tuolta vaan kävellä tästä parisen metriä ja siinä roskaatikko. Eli mä asun täällä jossain tosta, kun mennään vähän aikaa suoraan ja sitten käännytään tonne. Niin sit mä oon siellä. No niin. Lopetetaan tää vaikka sitten, kun mulla on 10% akkua. Sieltä vasta aurinko. On vähän häikästä, mutta katoin nyt sieltä. Tässä on jäätä. Paska. Iskakka. Siellä oli kakka. Siinä on kivi. Eli siinä sitten, koska toi aurinko tosi mun varjo. Se on kallio. Tuolla on mun ja mun kaverin maa. Ja me tehtiin sinne joskus se mun serkkujen kanssa, kun mä ostin tuolla semmosia sinisiä taloita. Ottakaa. Jos tuolta ne. Mä pestään hetken aikaa pausille heppä. No niin, nyt taas jatketaan, kun tässä meni joku nainen sillä oli kaupparattaat, ettei sä tiedä, että vaan siitä. Oi hienosti tulee toi aurinko. Se kyllä voi säihiä. Tossa näkyy hienosti. Ja näkyy äsken jotain kivi. Siinä on putsi, joka vie tonne. Eli toi vie tonne ja toi vie tonne. En tiedä miten niistä tulee. No niin, mä lopetan tän tähän. Muistakaa tilata tää kanava, jos et oo vielä tilannut. Moi moi!